Okei, tällä seuraavalla videolla näytän sitä vähän, että miten toi Snapchat toimii. Mulla on itsellä käytössä tämmönen Samsungin perus Android-puhelin ja on ladannut kaupasta Snapchatin ja avataan toi Snapchatti tuosta. Ja ihan ensimmäinen ruutu mikä tulee, eli periaatteessa tällä pystyy kuvaamaan jotain, mitä tuolla taustalla sitten näkyy. Ensimmäisenä näköjään tässä on tämmöinen ruutu, missä pystyy kuvaamaan. Jos pyyhkäisee tästä näytöstä alaspäin, niin tulee näkymiin sitten tämmöiset tarkemmat tiedot. Eli näkyy tilitiedot ja sitten tuossa tuon käyttäjänimen, jota kautta pystyy hakemaan täältä, niin sen perässä lukee sitten numero siitä, että miten paljon on jakanut jotain asioita. Added me, siitä tulee sitten tieto, jos joku on ruvennut seuraamaan sinua, ja tuosta plussista pystyt sitten klikkaamaan, jos haluat seurata takaisin. Ja pyyhkäisemällä pääsee tässä oikeastaan sitten eteenpäin. Luonnollisesti tuolla yläreunassa on tuommoinen hammasharttaan kuva, siitä pääsee sitten asetuksia, lontoonkielinen käyttöjärjestelmä tässä on, tai käyttöliittymä tässä sovelluksessa, joten vähän sitäkin pitää sitten osata. Ja ihan tämmöiset niin kuin kaverien hakujutut sitten tuolta. Periaatteessa käyttäjänimet pitää tietää, ketä sinne haluaa. Pyyhkäisemällä pääsee alaspäin. Jos sulla on semmoisia chattikavereita, niin ne tulee tänne, kun pyyhkäiset tuonne oikealle. Näkymin tässä. Mulla on niin tuore tämä, että ei täällä ketään vielä ole. Ja pyyhkäisemällä pääset sitten takaisin tähän varsinaiseen taltiointiin näkymään. Ja jos olet seurannut jotain tyyppejä, niin pyyhkäisemällä tulee vasemmalle, pääset sitten näkemään siitä. Ja täällä pystyy sitten katsomaan näitä sisältöjä painamalla napilla, eli sormella, vaikka tästä sitten. Ja painamalla pitkään pohjassa rupeaa sitten pyörimään, mitä on kuvannut. Ja jos ei halua katsoa videon loppuun, niin painaa toisen kerran, niin se vaihtaa automaattisesti seuraavaan. Samalla tavalla se toimii myös muidenkin filmeissä. Sitten vielä jos pyyhkäisee tästä näkymästä tuonne oikealle, niin sitten täällä näkyy tämmöistä epämääräistä sisältöä, mitä vaikka MTV tuottaa. Ja sitä kannattaa tutkia, mitä siellä sitten löytyy. Okei, sitten seuraavaksi, että mitenkä vaikka otetaan valokuva. Mä oon tämmöisessä hassussa TVT-luokassa täällä Otsolassa. Kuvan ottaminen on hyvin yksinkertainen, normaalit kameratoiminnat, mutta periaatteessa pystykuvia tässä jaetaan, koska mobiililaitteet, siis puhelimet on vähän tämän näköisiä. Eli räppäämällä kerran otat kuvan. Jos tähän haluaa jotain tekstiä, niin tuolla on tekstityökalu tuolla yläreunassa. Voit ruveta kirjoittamaan siihen jotain. Ja jos toi on valmis, niin klikkaa tuolta valmis. Ensimmäinen muoto on tämän näköinen. Sormella tätä pystyy siirtelemään paikasta A paikkaan B. Jos et halua tuon näköistä tekstiä tuohon, niin voit klikata uudelleen tekstin kuvaa, jolloin se muuttuu erinäköiseksi. Voit sormella raahata, että mihinkä kohtaa haluat sitä. Ja jos otat molemmilla sormilla kiinni tai kahdella sormella, tämmöisellä perusnipistysotteella, niin pystyy sitten pyörittelemään tätä tekstiä ja isontamaan sitä tai pienentämään. Ja sitten jos klikataan tuohon vähän ruvettaisiin kirjoittamaan, niin voi vaihtaa sitten väriä. Tämä on pikkusen erinäköinen värivalkkausjärjestelmä esimerkiksi kuin vaikka iPhoneissa, että vähän näette erilaisilla käyttöjärjestelmillä erilaisia ominaisuuksia. Androidilla nyt tämän näköistä. Ja klikkaamalla tuossa pääsee eteenpäin. Jos haluaa piirtää, niin piirtotyökalu on vastaavasti. Täältä pystyy valkkaamaan minkä väristä sitten ja pystyy sitten tekemään vaikka tuommoisen keltaisen epämääräisen sydämen. Siinä on tämmöisiä perustyökaluja ja sitten kuvan käsittelyä periaatteessa liuuttamalla tai pyyhkäisemällä vasemmalle tai oikealle löytyy tämmöisiä nopeita suotimia. Oho, otetaan toi kynätyökalu pois, no tuo voi jäädä tuonne, eli pyyhkäistään kuvasta. Tuossa näette, että pikkusen ehkä sävyt muuttui. Itse tykkään niitä tämmöistä hivenen sinertävästä, sitä tulee semmoinen tietynlainen kirkkaampi kuva. Sitten on mustavalkoinen ominaisuus. Siirretään tekstiä vähän eestä. Eli tästä pystyy, jos on vaikka ajaa, kuten jonkun kanssa keskustelin, kun vein koulutusta, niin kun ajaa mopolla, niin olisi aika siistiä ottaa vähän snappia ja laittaa sitten, että se mittaa sitä, että kuinka nopeasti liikkuu, tai polkupyörällä, tai
autolla ajaessa. Linja-autossa en ole kokeillut, mutta junassa on, ja se täytyy sanoa, että juna on niin rauhallista matkantekoa, että se ei osaa laskea sitten, että kuinka nopeasti kulkee. Jostain se katsoo sun paikkatiedot, tämä ohjelma, ja sitä kautta sitten tietää myöskin, että kuinka lämmintä ulkona on. Varsinkin kesällä on kiva laittaa, ja miksei myös sitten talvellakin, että kuinka kuumaa tai kylmää sitä on. Tai vastaavasti kellon aika, milloin on tätä otettu. Ja sitten on täysin suodattamaton. Jätän tässä kohtaa tämmöisen vaikka näkymän täältä. Täältä alareunasta pystyy sitten valkkaamaan, että kuinka pitkään toi kuva näkyy. Tässähän oli se, että nämä häviää tietojen jälkeen 10 sekkaa voisi olla ihan ok. Jos se lähettää tuommoisena privaatti-chatti-viestinä niin se, kenelle tämä on lähetetty, näkee sen viestin yhdesti vain ja sen jälkeen se katoaa jonnekin. Totta kai print screen pystyy ottamaan ja muita vastaavia. Jos haluaa tallentaa puhelimen muistiin tuo kuva, niin tuosta napista se onnistuu. Eli se tallentaa sen. Ja nyt laitetaan tämä vähän eteenpäin. Ja koska mulla ei ole ketään kavereita, ketä mä seuraan tällä profiililla, niin laitetaan pelkästään tuonne My Storyin, jolloin se kaikki, ketkä rupeaa minua käyttäen meillä tässä tapauksessa AmoJP seuraamaan, pystyy sitten sen kuvan katsomaan. Ja tuolta alareunasta klikkaamalla se lähtee sitten eteenpäin. Riippuen nettiyhteydestä, niin se sitten sujahtaa sinne. Tästä pystytään tarkastelemaan sitä, että mitenkä paljon, tai onko tätä kukaan katsonut näitä. Tänään loin tämän profiilin ja muutama seuraaja tosiaan näkyy alkufilmistä tai tässä alkupätkässä, niin tässä ei vielä näy semmoista silmänkuvaa, mistä pystyy sitten tarkistamaan, että kuka tai kuinka moni on sitten nähnyt tämän kyseisen snapin. Mutta periaatteessa tuon äskeisen pystyy katsomaan tälleesti ja yksinkertaisuudessaan se Snapchat toimii tällä tavalla. Tuolla onkin tullut taas tieto, että joku on lisännyt minut omaksi kaveriksi tällä profiililla. Eli tämmöinen on Snapchat periaatteessa. Tuommoisia privaattipuolen chatti-ominaisuuksia on vielä kaiken näköisiä muitakin, mutta niihin en tässä kohtaa paneudu, vaan tämä oli tämmöinen perustieto. Suosittelen kokeilemaan tätä. Tämä on niin sanotusti kuuminta hottia tällä hetkellä. Всем привет, с вами я. Сегодня я решила для вас снять видео, которое называется «Что такое Snapchat?», как им пользоваться, чем вообще он интересный. Если правду говоря, я начала пользоваться буквально недавно, когда моя подруга Лина приехала ко мне на свадьбу, начала все снимать, говоря «Snapchat, Snapchat». Думала, о, что он делает? Потом, что просто увидеть ее видео со свадьбы, да и просто стало интересно, потому что она была в интересе. Я тоже скачала и тоже начала пользоваться. Правда, у меня были много вопросов, как брать фильтры, как ставить, получается, как правильно ставить эти буквы, как нужно писать, откуда это брать. Наверняка такие вопросы мучают. Решила вам это показать и показать еще некоторые секреты. В общем, если вам интересно, оставайтесь со мной. И давайте начнем. Открываю свой Snapchat. Вы, как всегда, увидите камеру. Давайте начнем отсюда. Как вы знаете, здесь у вас история, твои посты за 24 часа. Вы должны знать, что через 24 часа оно исчезнет. В том-то и интересный момент Snapchat, что ты можешь посмотреть, что реально действительно происходит на данный момент, по крайней мере, за 24 часа. Например, открываем My Story. Это мои посты за 24 часа. Когда тыкаешь, она пропускает. Так вот, ребята. И как вы можете редактировать ваши посты? Открываешь, примерно ты можешь отсюда удалить и примерно знать, сколько людей тебя посмотрело. Вот здесь, если посмотреть каждый пост по одному, откроем так, можешь посмотреть так. Здесь количество людей, сколько людей тебя посмотрело.
А эта кнопочка, если вам всегда было интересно, что это такое, это как раз таки, если у вас здесь появится номерочек, это количество людей, которые сделал скриншот с твоей фотографии, либо же с твоего видео. И там, если откроешь это, там покажешь, кто именно сделал скриншот. Вот в этом-то интересный момент Snapchat. Идем дальше. Что такое Discover? Discover — это все новости, это как, можно сказать, телевизор у тебя тут. Получается, все журналы, CNN, People, как бы все о еде, о новостях, что происходит. Vice, например, очень хороший ресурс главных новостей, что происходит на данный момент. Давайте, например, откроем Food, да? Check it off. Если хочешь узнать рецепт, ты можешь открыть вот так и узнать, как это делается. Прям здесь все фотографии, что круто. Вот, и идем дальше, например. Хочешь узнать рецепт этого, или же 10 superfoods you can afford. И листаешь дальше и читаешь по них. Мне нравится именно эта рубрика. Либо же открываем, скажем... Или, например, если открыть Comedy. Это как Comedy Club, только в Америке. И получается, можешь листать дальше и посмотреть реальное видео в этот момент. Как бы смешное видео с Comedy Club американского. Вот. И как вы знаете, это рубрика Live. Это Live, что происходит на данный момент во всем мире. Здесь стоит у меня Анкара. Если открыть Анкару, появится видео тех людей, которые снимают в Анкаре. Откроем, например. Анкара Live. Получается, прямая трансляция с Анкары. Листаем дальше. Что мне нравится, такое чувство, что ты тоже там находишься и видишь глазами жителей, кто живет в Анкаре. Окей, спускаем. Что сейчас происходит? Gold Cup Finals. Открыть здесь, и тут появятся все видео людей, которые находятся в этой игре. Спускаем, закрываем. И Recent Updates — это видео тех людей, за которым я слежу. Я, например, люблю смотреть Кайла Дженнер, конечно. Вот она снимает себя видео. Что прикольно, она снимает папарацци. Папарацци ее. И возвращаемся, например, к моей камере. Если у вас возникал вопрос, как сделать фильтры. Фильтры нужно сделать так. В первую очередь, заходите в настройки. Обязательно включите фильтры у нас в менеджерах. И вот тогда у вас появятся фильтры. Скажем, сфотали вот так. Когда листаешь, уже появились твои фильтры. И стикеры идут. Стикеры — это если ты едешь, видео снимаешь, там появляется какой скорости ты едешь, и появится скорость. Это прогноз погоды, время и стикер Pensacola. Стикер появится зависит от того, где ты живешь. Я живу в Пенсаколе, у меня стикер пенсаколовский. Если вы живете в Нью-Йорке, у вас появится Нью-Йорк и еще другие стикеры. Либо же Нью-Йорк Лайв. Вот. Еще бывают иногда такие стикеры прикольные, зависит от праздников. Например, у меня на Курманайт появился Курманайт, такие луна, там что-то такое. Ты мог поставить и типа тоже сделать пост. Скажем, я хочу сделать этот пост черно-белым. И вы, как вы знаете, это ты можешь написать текст. Напишем hello. Ты можешь вот эту двигать. Если хочешь сделать побольше, опять же нажимаешь T. Появится у тебя другой образ этого hello. Скажем hello. Если хочешь поменять цвет этого hello, ты нажимаешь на нее и меняешь этот цвет. Хочешь белый обратно, ты должен вот так двигать и спустить вот сюда. Вот. Окей, done. Вот. А еще я люблю делать, например, включить вот эту, выбрать цвет, скажем, желтый, и сделать так. Мне не нравится вот так делать. Я видела у Song of Style такой. Скажем так, можешь примерно сделать. Вот. А еще мне нравится к тексту можешь добавить эмоджи.
какой-нибудь прикольный эмоджи, если выбрать, скажем, вот эту. О, прикольно. Примерно так, и ты, получается. Здесь это означает, на сколько секунд может человек посмотреть это видео или фото. Скажем, 10 секунд. Это кнопочка, если хочешь сохранить. Появится saving. Сохраняем.